Addiktio, riippuvuus, koukku. Ilmiö, johon varmasti moni ihminen on elämänsä aikana törmännyt. Addiktio voi koskea kokaiinia, alkoholia tai esimerkiksi kahvia. Tervetuloa M-ukkonen, sanotaan anonymiteetin nimissä, Markku U. Tervetuloa. Joo, kiitos. Markku U. Puhutaan siitä, että addiktin elämä on sellaista tasapaksua. Niin mistä asioista sun päivät koostuu? No, joka päivä on sellaista sinnittelemistä, että aamulla kun mä herään, niin heti ekana asiana on mielessä toi kahvi siellä keittiössä. Sitten kun mä lähden kävelemään töihin, niin koko ajan se työpaikan ihana kahvikone pyörii vaan mielessä. Että kyllä se kahvi oikeastaan aika paljon sitä elämää hallitsee. Okei. Kahviin menee varmasti aikamoiset määrät rahaa, varsinkin noin tuohon addiktion hillitsemiseen. Niin mistä rahat? No, mulla oli tuossa pari vuotta sitten toi liikunnanopen duuni, mutta sitten mä join se alta. Ja nyt mä oikeastaan yritän raapia ne rahat kasaan opoilemalla. Puhuttiin siitä tasapaksuisuudesta, sellaisesta tietystä harmaudesta, niin onko sun päivät aina samanlaisia? Onko niissä minkäänlaista vaihtelua? No, ei aina, että mulle toi vuoden kohokohta on retkikurssi, että silloin pääsee keittämään metsää aidot metsäkahvit ja viemään sitä skeneä eteenpäin nuoremmillekin. Onko sun työ sitten kuinka luovaa? Pääset sä niin sanotusti toteuttamaan itseäsi tässä nykyisessä opon työssä? No, voisi sitä sanoa luovaksi, että mä just ehdotin meidän koulun rehtorille, että pitäisi pidettäisikin seuraava rehtikurssi tuolla Paulikin tehtaalla, mutta ei se sitten lähtenyt siihen ideaan oikein mukaan, en kyllä tiedä miksi. Okei, sulla on omat juomat tietenkin mukana. Joo, otin mukaan, nyt pakko ottaa. Minkä sellaista kahvia sä sitten yleensä juot? Tää on oikeastaan tällainen ihan mun oma blendi, että tässä on niinku 1/4 juhlamokkaa ja sitten tässä on 2/3 pirkkaa ja sitten loput oikeastaan löytyikin tosta matkan varrelta, että vissi jotain hiekkaa tai jotain. Tosi hyvä tatsia tosi. Hyvä. Oma blendi luonnollisesti. Kiitos Markku U haastattelusta. Seuraavaksi siirrymme dokumentin pariin. Reporterimme vietti viikon seuraten Markku U:n arkea, kuvaten hänen päivänsä tapahtumia. Seuraavaksi dokumentti kahvin pauloissa. Kiitos. Mistä on kahvi? Tuossa on tuolla paljon. Markku, viikko on vierähtänyt nopeasti ja istut siinä nyt monia tunteita ja kokemuksia rikkaampana. Käydään nopeasti läpi, mitä viikon aikana on tapahtunut ja miten se on muuttanut sinun ajatusmaailmaasi. No kyllähän tää on ollut silmiä vartava kokemus. Että viikon aikana on tapahtunut paljon ja on joutunut itsekin vähän miettimään näitä asioita. Että maanantai alkoi tosiaan tuolla dealerin tapaamisella ja sehän ei mennytkään ihan putkeen, niin joutui vähän soveltamaan sen jälkeen. Oota, mä saatin kohta takas. No niin, Markku U. Valaisisitko vähän tilannetta? No, mä tossa just juttelin mun myyjän kanssa ja pitäis saada toi päivittäinen kahviannos.
Maanantai-päivä ja vakiopaikka. Okei, eli me saamme tässä kohta todistaa, miten päivittäinen kahviannoksi tapahtuu ja sen toimitus. Joo, tunnelissa se tarkoitus tavata. Ottakaa te tässä makaan. Siis tää on just tällainen kuumottelija jäbä. Vähän sanoitte mitä pysyä tuolla kauimmana. Nyt on koko vittu homma kusi. No niin Markku, tosissaan tuo edellinen ostotilanne epäonnistui ja olemme nyt täällä keskustan kämpillä. Mitä nyt on siis tapahtumassa? No, se mun vakioebä siis kusi se homma ihan täydellisesti, että nyt mä joudun sit käyttää mun vikatkin rahat tähän jätkään. Moni tuttu käy täällä, mutta hintataso on tietty vähän korkeampi, että se on naista ja sit tähän. Hei, mikä vittu tuo kamera, Se vaan vittu käy. Hei, me sovittiin viimeksi sieltä Söden luona, että mulla on tää projekti, niin tuo nyt kuvaa tossa. Mitä sulla ois? Tossa on toi juhlamokka, siinä on mun oma boosteri, liiamaikalaista, laadukasta. Sit siinä on toi Bon de Jeu, tää ranskalta maahantuojalta, tosi hyvä kama. Tossa on peltipurkissa kulta Katriinaa. Siinä on Blue Mountain kahvipenssaan aurinkokuivattuja juuria, ne on rouhittu sinne. Sitten se on tossa kypsynyt 5 viikkoa, tossa meidän liedellä, meidän omassa keittiössä toi meidän erikoisuus, suosittelen. No sit tossa on toi presidentti, toi perus. Okei. Mene nyt vittuu sinitään. Ja onhan tää viikko ollut muutenkin aika värikästä ja erilaista. Vaikka ihan toi mun työympäristöön tutustuminen. Tuntuu jotenkin, että tämän projektin myötä saisi hyväksyntää tämän mun överin kahvinkäytön kanssa. Moi. Moi. No niin, Natalia. Sulla olisi tämä viimeinen jakso meneillään ja täältä näyttäisi puuttuvan vielä 3 kurssia, että mitäs me tehtäisiin näiden kanssa? No niin, silloin syksyllä jäi vähän vajaaksi, kun Ami heitti tuosta Enku-Abi-kurssilta poikkeen, että se vähän meni sitten siinä, mutta eiköhän me saahan nää vielä jotenkin tästä sovittua. Jaa, sulla on täällä itsenäisesti käyty tää mikrotukikurssi. Se olisi enää 2 vajaata. Ootko ihan varma, että siellä ei kuitenkaan sitten ollut enää mitään muuta? Dolce laatukamala. Hetkinen, sulla oli tuo rehtorin liikuntakerhossa. Taisit käydä siellä kerran, että kyllä tää täyttää kurssimerkinnän kriteerit. Sitten tässä olisi vielä enää 1 vajaana. Aivan totta. Missäsin täysin ton Jukka Sormusen 360 Virtual Photographin kurssin Oculus-pohjaisen viihtyisen oppimisympäristön kehittämisen kurssin. Sitten täällä on vielä tää rehtorin 3D-tulostin tutor-kurssi on edu markkinointikurssi, tonnin pelituolin rikkomiskurssi ja Kurve TV virkistäytymiskurssi. No niin,
sitähän minäkin. Eiköhän me sulle lakki tästä saa päähän. No niin, kiitti moi. Joo, eli mulla on tosiaan täällä ympäri koulua hätävarannasta tällaisia jemmoja, eli stasheja näin skenen slangilla. Että tästä voitaisiin aloittaa, että täällä on mulla tää pääjemma. Se on tää hyvin piilossa. Okei, se näyttäisikin olevan loppu. Että mä voisinkin lähteä näyttää teille noin muut stashit tuolla koulun tiloissa. Että lähdetään. Joo, eli täällä on tää mun kaappistashi. Täällä multa löytyy tällainen Dolce Gusto kahvinkeiti, että mä sain tän vähän niinku lahjoituksena. Tällä mä sitten keittelen pikakahvit aina ruoan jälkeen. Okei, joo. Tässä on tää perinteinen Kotka-stashi, että tää on siitä hyvä stashi, että kukaan ei huomaa sitä, kun nää nykynuoret vaan tuijottelee alaspäin niitä älykännyköitä. Siellä pysyy kahvit tallessa. Joo, täällä on sitten kirjaston särmästashi. Ja tää on siitä hyvä stashi, että eihän tää kukaan koskaan lue, niin täällä pysyy hyvin kahvit tallessa. Joo, eli tässä on tää klassinen salistash. Tää on mun mielestä ehkä paras kätkö näistä kaikista. Joo, kyllä se on sellaista olla ylikatselua. Aina saa olla vähän parulla. No, onhan se raskasta. Aina on kahvi loppu. Onhan se vähän surullista, että koulu ei enää mitään varaa ruokkia mua, että saamassa tosiaan saa käydä, mutta ruokalla ei ole mitään asiaa. Tuntuuhan tää pahalle, kun näkee, miten tää vaikuttaa muidenkin kuin mun elämään. Nämä vuodet on ollut tuulisia, ja tuntuu, ettei tästä edes mitään käteen. Välillä mä olin aika syvissä vesissä, ja mä näen itteni ulkopuolisten silmin. Se antoi tavallaan uutta näkökulmaa koko hommaan. Mä jotenkin tajusin, että mun on pakko päästä pois tästä oravan pyörästä. Ja onhan se hyvä tiedostaa, että miten pohjalla on käyty, niin sieltä on sitten hyvä laittaa päämääräksi parempi huominen ja parempi minä. Mä en jaksa enää. Kuopio on ollut kahvikaupunki niin kauan kuin mä muistan. Kahvi liikkuu, mutta ihmiset ei. Kaikki on jotenkin jämähtänyt paikoilleen. Mäkin haluaisin lähteä kauas pois. Mutta mä voi. Tää addiktio sit on tänne. Ei tää voi jatkuu näin. Mulla ei riitä rahat edes enää busseihin. Kaikki mun viimeiset rahat meni tähän Paulikin presidenttikahvi. Kolmen kuukauden kuluttua Markku voi jo paljon paremmin. Hän juo enää vain 8 kuppia kahvia päivässä ja pyrkii terveellisempään elämän rytmiin. Markku on elänyt vuosien ajan kahvinkatkuisessa pimeydessä, mutta äikän käytävän päässä siintää jo valoa. Kahleet, joita hän oli kantanut vuosia, hajosivat kuvausviikon aikana kuin jyrkin olkapää. Päivittäisenä kahvinkäyttäjänä Markun eliniän odote tapasi olla yhtä lyhyt kuin Hamin pinna.
Mutta todennäköisesti Markun tarina tulee elämään ikuisesti, kuten Sakari Svärd. Nykyään Markku etenee elämässään päivä ja kuppi kerrallaan, mutta pohjan kautta on vain yksi suunta. Ylöspäin.